Tämä video on mahdollistettu EA Creator Networkin kautta. Simsin on taas tullut uusi lisäri ja tänään me kokeillaan tätä. Eli tämän nimi on Ajasta ikuisuuteen. Mä jotenkin oletin, että tämän nimi olisi Elämä ja kuolema, koska se on englanniksi Life and Death, mutta Ajasta ikuisuuteen. Mä ajattelin siis, että me tänään vähän testataan olla viikotemiehen ammatissa. Tarjolla on uusi ura viikotesiminä tai hautajaisurakoitsijana ja tänään me kokeillaan siis olla viikotesim. Okei, ihan aikana mä huomasin tässä Similloinnissa tällaisen jutun, eli sä voit olla haamu, jos sä haluat. Eli jos ton ottaa pois, niin sä oot normisim, ja jos sä haluat, niin sä voit olla haamu. Eli täällä on tällaisia, että kuoli hukkumalla, häpeään, lehmäkasvin kitaan, nauruun, nälkään, raivoon, sähköiskuun, tulipaloon, varisten kostoon ja ylirasitukseen. Jos mä laitan, että mä kuolin sähköiskuun, okei, mä oon vaan valkoisen. Eiku, näittekö sä, siinä meni vähän sellaisia niin kuin, joo, siinä menee sähkö tollasia. Nyt mä laitoin variksia, niin tuolla on joku tollanen. Jos mä laitan raivo, niin onks tää vihanen tyyppi? Tuommoista savua vähän niinku. Joskus Simsissä on ollut siis se, että esim. Jos kuolis vaikka tulipaloon, niin saisit niinku punanen. Mutta tää vaan niinku hyyryy. Okei, tää on hauska. Tehdään meille nyt hahmo ja sit mennään pelaamaan. Katsotaan, täällä on tieto. Ainakin tullut uusi haamuhistorioitsija. Tämä sim haluaa tietää haamuista kaikkea ja hyödyntää tietojaan kauhuromaanin kirjoittamisessa. Okei, mutta me ei haluta Me halutaan olla pahan teon mestari, koska me ollaan viikaten miehiä. Me tehdään nyt semmonen tosi ilkeä tyyppi. Me ollaan synkistelijä. Me ollaan makaberi. Syleille sisäistä pimeyttä ja satunnaisia valonpilkahduksia myös. Makaberisiimit ovat omia uniikkeja itseään, nauttii kaikesta, mitä elämällä ja kuolemalla on tarjottavana. Otetaan toi. Skeptikko. Tommosiikin tullut. Me ei voida ottaa sitä, koska me nyt ollaan toi makaberi. Ja joo, sit me ollaan myös paha. Me ollaan synkistelijä paha ja sit makaberi. Oh my god. Okei, nyt mä tein itselleni hahmon. Katsotaanpas mitä uusia juttuja. Katsotaan, jos mä meen tälleen. Niin tää on Early Access-versio, sen takia tossa pyörii toi ärsyttävä logo. Oh my god. Täällä on hienoja hiuksia. Ja tässä voi siis olla bugeja. Se pitää aina sanoa, kun tässä Early Accessia pelataan eri versiota. Itse asiassa voitaisiin tehdä tän naama ensin. Mä oon niin tylsä. Mä painan tätä random juttua, otan meille valmiin naamapohjan, koska... Joo, tää on esim. Paljon parempi kuin toi äskenen. Laitetaan vaikka tämä. Nyt on paljon parempi, okei? Sit hiustyylejä. Katsotaan, tässä on tullut siis uusia hiuksia. Mitkäköhän olisi mun lemppari? Tää on mun mielestä aika kivan näköinen. Sit on tullut tällainen. Tääkin on nätti. Sit on tommonen. Ei vitsi, tosta tulee ihan mieleen. Meillähän on peruspelissä yksi tommonen irokeesi. Näissä värikomboissa. Vitsi, kun se olisi itse määrittää värit. Mä laittaisin mustaa punaisen luultavasti, mutta se on niinku musta pinkki. No ehkä me ollaan musta-sininen, toi on niinku kivempi mun mielestä kuin toi pinkki. Tässä on tullut joku uusi hattu, mutta me ei oteta sitä. Sitten täällä on koruja tullut. Me ollaan saatu uudet venytykset. Oi, okei. Hei, nyt mä laitan tästä nyt näköjään tämmöistä sinistä ja mustaa. Noi on hienot myös, mutta laitetaan nää. Tää on kivan näköinen. Sitten tehdään nyt meikistäkin sit varmaan tommonen joku samantapainen. Noi ripset on nyt tossa ja... Okei, joo joo. Tässä on niinku tää väriteema on aika selkeä, niin varmaan me laitetaan toi tosta. Täällä on tullut kans huulia. Tommonen vähän erilainen. Mä en tiedä sopiiks. Ehkä... Tuntuu ehkä siltä, että mä laitan vain jonkun tumman huulipunan. Joku tällainen. Mä haluaisin ehkä, että me ollaan niinku aika kalpee jotenkin. En mä tiedä. Mut sit toisaalta mä en tiedä, sopiiks toi tohon. Katsotaanpas nää silmät vielä. Jos olisi vaikka tollanen. Asuina. Täällä on kyllä hienon näköisiä asuja. Okei, tää on nätin näköinen. Tää on tosi kivan näköinen. Okei. Mikäköhän näistä on nyt mun lemppari? Tääkin on muuten hieno. Tommonen. Mä luultavasti otan tän. Tää on mun mielestä tosi nätti. Ellei tuolla koko vartaloissa jotain kivempaa, mut katsotaan. Elikkä täältä ajasta ikuisuuteen. Ihanan näköinen. Onkohan tähän nyt tähän paitaan jotain niinku... Oi, noikin on nätin näköiset. Ihanat farkut tullu. Nääkin on ihanat. Mä voisin melkein jättää muuten nää leveelahkeista ehkä. No katsotaan, mitä koko vartaloon on tullut. Okei, onpas täällä paljon tullut asuja tohon. Mutta tää on hei expansion pack, niin tässä pitäisikin olla paljon näitä. Vai haluttaisiko me, että meillä on tällainen mekko? Onks tää meidän uikkari? Vai yö? Vai häh? Miksi tässä on tommonen? Ehkä se on enemmän yöpuku. Tällaisia. Mikä on tämä? Mitä? What is that? Meillä on tällainenkin.
Mutta jos me halutaan olla viikoten mies, niin pitäisikö meillä oikeasti, no en mä tiedä. Se ei ole enää viikoten mies, vaan viikoten sim. No, katsotaan, onko meillä tullut uusia asusteita. Meillä on tullut uudet kynnet, laitetaan ne. Ja joku uusi sormus, laitetaan ne. Laitetaan myös mustat varpaan kynnet. Musta tuntuu siltä, että me voitaisiin laittaa meille varmaan leikkinsit. Ja mä nyt varmaan laitan sittenkin tän. Eikö nyt mun mielestä se ei enää sopii. Me ollaan nyt sit valkoisia tyyppejä. Ei sovi mikään muu enää. Kengät. Täällä on tällaisia. Ihanat korkkarit kyllä. Okei, me voitais ottaa varmaan nää korkkarit. Mä en nyt oo tyytyväinen tän tyypin asuun, mä en tiedä mitä mä teen. Ehkä mä laitan sit varmaan tällaisen. Jotenkin tosi vaikea matchaa näitä. Tähän kun saisi jonkun takin päälle tai jotain. Ehkä tää on vaan meidän outfitti. Mä en tiedä jaksaanko mä sen enempää miettiä tätä. Mä en kyllä hirveästi tykkää tästä tyypistä, niin mä vähän ärsyttää. Kun mä haluaisin pelaa sellaisella tyypillä, mikä mun mielestä on hieno. Ja tää mun mielestä ei ole hieno. Okei, mä teen nää loput asut. Mä teen nää nyt tälleen todella simppelisti. Eli mä nyt laitan täältä vaan nää, sit urheiluasu. Musta tuntuu, että me ei urheilla tällä tyypillä. Oh my god, tuolla on viikaten mies asu urheilussa. Laitaan toi, sitten pileasu laitaan toi, uimaasu. Se oli uimaasu, mutta toi on kyllä vähän outo toi. No okei, okay. Laitan toi, sit kuuma ilma asu. Vitsi, mä en jaksaisi laittaa näitä, mutta laitetaan nyt vaikka toi. Ja toivotaan, ettei tuolla kuuma ilma sitten, ettei se laita tätä asua päälle. Kylmä ilma asu tulee olemaan tää. Mä en oikeasti jaksa miettiä tää outfittiä. Tää on ihan kivan näköinen tää perus outfitti. Ja tän nimi tulee olemaan Eila. Eila Nurminen. Noni Eila. Eiks Eila ollut jossain? Missä Eila on? Jossain pikkukakkosessa tai jossain. Eli tän uuden kaupungin nimi on Korppikangas. Me muutetaan totta kai tänne. Eli täällä on, näyttää kyllä kivalta. Tuolla on tyhjiä tontteja, sit tuolla on joku kartano. Miksi tää näyttää? Eli jos mulla on varaa, niin näyttääkö se niinku, että mä voin muuttaa tonne. Tonne voi muuttaa, tai tonne. Aupoisa arkkutalo. Muutetaan tänne. Tää on mun mielestä kivemman näköinen. Mä en tiedä, mikä toi keltainen on. Miksi se niinku näyttää tolleen, että muuta tänne. En muuta. Tervetuloa meidän matalaan majaamme. Tässä on meidän koti. Tämä kaupunki näyttää aika kivalta. Jännä valo täällä, ja tuolla menee hei haamuja. Tää on erittäin mielenkiintoista. Mut hei, nyt saman tien me otetaan meille uusi ura, koska me halutaan tässä jaksossa kokeilla tuota viikatemiehen juttua. Katsotaan, että vitsi, mä ärsyttää nämä kaikki tehtävät ja tällaiset. Mä en jaksa tällaisia ylimääräisiä juttuja. Eli nytten viikatesim. Viikatesimin kaapu odottaa. Viikatemiehen palkkiolistalla kipuat kolmionmuotoisia uraportaita. Yletessäsi pääset keskustelemaan tappavasta työstä ja saat ajattoman tiimalasin. Kun syynät tiesi huipulle, pääset viikatemiehen oikeaksi kädeksi ja saat aidon viikatemiehen. Simin työasuma saunas koko ajan viikatemiehen, joihin voit pukeutua levittäessäsi kuoleman kosketusta. Noni, eli maanantaina 9:00 alkaa työt. Mahtavaa. Sitten katsotaanpas, mitä kaikkea tavaroita täällä on tullut. Ja sitten me voitais vaan skippaa siihen, että me päästään töihin, koska mä tulin pelaamaan tätä viikateuraa. Meillä on tollanen saareke. Toi on hienon näköinen. Siinä on tommonen marmorijuttu. Mun tyypillä ei ole muuten rahaa oikein ostella mitään, niin ei nyt sen tarkemmin sitten voida katsoa näitä, mutta täältä kun katsotaan, rahat ei riitä. Mä nyt en tee koodeja, mutta tossa on pari sänkyä, kehto, arkkuvuode, rahinoja tuolla ja näyttää kyllä kivalta. Mikä tää? Ai niin kuin täällä on näitä hauta tällaisia juttuja. Nääkin on just vähän tämmösiä synkemmän puoleisia. Sitten on uusia tauluja tullu. Noi on kyllä kivan näköisiä viikatamiestauluja. Noit mä en saa katsottua, peiliä. Täällä on kyllä paljon kaikenlaista, mutta justiinsa niinku, nää tavarat on vähän semmosia, niinku, että esim. Mä en tiedä tästä maailmastakin, tää on vähän tällainen synkkä. No, katsotaan. Katsotaan ja tutustutaan, millainen tää lisäri on. Ai niin, ja jos muuten ostatte tän, niin käyttäkää ihmeessä EA-apissa sitä mun creator-koodia, eli se on Nette. Eli näin ollen tuet sitten mun kanavaa, eli jos ostat lisärin, niin voit aina käyttää sitä koodia. Ja joo, mutta suloiset simoleonit, joo. Mennään nyt pois täältä meidän niinku talosta ja katsotaan, että millainen tää kaupunki on. Tuolla on ainakin yökerho näköjään meidän vieressä. Tuolla on haamuja asustelee, tuolla asuu joku komes, tuolla asuu vainajala. Täällä on hautausmaa, me mennään tänne. Eli ilmeisesti tässä lisärissä tulee se, että sä voit järjestää myös hautajaisia. Eli jos mä pelaan jotain normi let's playtä ja joku sim kuolee, niin voidaan järjestää sitten oikeasti niinku hautajaiset. Täällä on simei, vitsi oikeasti, miksi ne tulee nyt koko ajan? Mä en haluaisi noita tehtäviä. Pitiks ne nyt laittaa täältä pois päältä?
Nyt ne on ehkä pois päältä. Hoida hautapaikkaa. Mitä? Niin, kun meidän yksi uratehtävähän, niin me oltaisiin voitu ottaa, että me ollaan hautaa urakoitsija tai jotain. Katsotaan, että jos mä tuun niinku hoitaa hautapaikkaa, niin mitä tää niinku tekee? Onks kenen hauta tää on? Tää ei oo kenenkään ilmeisesti. Tuossa lukee määrää hautapaikka Simille vetämällä hänen maalliset jäännökset tai arkkunsa tähän. Eli me voidaan tulla hautausmaalle. Mitä täällä tapahtuu? Miksi täällä on tommonen? Joku vaan meni tonne. Kaivera hautakirjoitus. Syvästi kaivat. Toi yksi meni tonne. Rippistä koppista. Se meni tonne. Se meni tonne, se halusi kuolla, okei? Se meni tonne. Ja toi myös olisi halunnut mennä sinne. Toi on lenkkeilijä. Nyt se yksi on tuolla. Okei, apua, onks mä julmaa? Mulla tulee paha mieleen, että mä lukitsen jonkun tonne, mutta tää on siimis ihan sama. Annetaan se olla siellä. Joo. Näeks mä täältä niinku, toikin vaan seisoo tossa. Ois niinku kiva, että näis lukis, et kenen hautoi täällä on. Koska se olisi kyllä mielenkiintoista tietää. Mitä tää tekee? Tulee juttelemaan Januksen kanssa. Jaa, voi ei. Hautausmaan hoitaja, ja mä lukitsin sen just tänne. En mä tiiä. Nyt tuli paha mieli. En mä enää niin julma. Sitten kun me mennään siihen, nyt se haluu takaisin tonne toi tyyppi. What? Mitä toi lenkkeilijä nyt tekee? Se on niinku lenkillä hautausmaalla, eikö toi vähän julmaa? Mikä tää on? Tutki maanalaisia hautaholveja. What? Miksi tuossa lukee, että joku nukkuu tuolla? Ota turkut hautaholvissa. Kerro kummitusjuttuja. Mitä? Okei, meikä menee tutkimaan nyt jotain. Mä en tiedä, mikä tää on. Mä en kestä tän nimeä. Eila astuu hautaholveihin. Okei, joo, menen vain sinne. Mitä ihmettä? Onks tuolla joku uusi salainen paikka? Ei, joskus on aina tollasia juttuja. Mut kattokaa, tää on niinku tää hautajaispaikka. Oh my god, tää on kyllä nätin näköinen. Mun mielestä ne on ottanut tähän niinku Sims-pelaajia sille, että Sims-pelaajat nykyään rakentaa näitä. Aseta hautaverho, kukkalaite. Meillä ei taida olla mitään. Siis tuohon voi laittaa noit juttuja. Okei, oh my god. Ja sitten päivitä kehys ja kukat. Eli voiko tuohon lukitse muotokuva? Voiko tuohon laittaa jonkun tyypin kuvan sit, kuka on kuolemassa? Vai tuleeko se automaattisesti sen, kuka on niinku, haudattavana tai jotain, mä en tiedä. Mutta toi on jotenkin ihana. Eila astelee vakaasti hämärässä käytävissä. Aina välillä hän kuulee ylimääräisen askeleen ja vaimean sähinän kaiun. Jatka tutkimusretkeä. Sellaiset lisärit on mun mielestä ihan lemppareita. Esimerkiksi Strangerville. Mä nautin niin paljon Strangervilleen pelaamisesta ja viidakossa lisäriin. Mä toivon, että tulisi lisää semmosia seikkailupäkkejä. Esim. Joku niin kuin Sims 3:ssa lumailman matkaajat, niin mä haluaisin, että meillä tulisi sellaisia. Että jotain semmosia tarinallisia, koska mä en tiedä, mutta mulla on tällä hetkellä joku sellainen, että mä en jaksa tällaisia normi niin kuin Let's Play, missä ei ole mitään niin kuin järkeä. Eila kääntyy mutkasta ja päätyy umpikujaan. Yritä paeta tai paeta. Ai, meillä pitäisi olla ruokaa täällä. Yritä paeta. Tässä on joku juttu, että kun sä vedät ton läpi, niin sieltä tulee sitten maleksia. Sieltä tulee siis niinku jotain. Mä en enää muista, mitäköhän näissä voi olla. Pääsen jonnekin paikkaan tai jotain. Nilkuta ulos hautaholvista. Ah, me kaaduttiin. Eli jos me halutaan uudestaan kokeillaan, niin tuolla meillä pitäisi olla tavaraluettelossa ruokaa. Tomutettu. Auts. Eila ei voi sanoa sen ollen hänen hienoin hetkensä. Hän on kolhuilla ja mustelmilla, mutta selvisi pakoyrityksestä ilman vakavampia vammoja. Okei, mielenkiintoista. Laukaisen muistokanuuna. Mitä? Älä mene tekee sinne nyt hauta-arkkuun mitään. Kattokaa. Täällä on tällaisia. Ampuuks tää tolla jotain? Vai mitä tää tekee? Tää vaan juttelee tolle. Noni, nyt. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Uudestaan. Ahaa, sieltä tulee tollasia. Tosi, toi näytti enemmän jotain hääkanuna. Täällä on tosi paljon tällaisia niinku random rakennuksia, missä on kaikkea. Näyttää kyllä tosi kivalta. Sitten tässä näkyy tätä kaupunkia. Meillä on näköjään yliluonnollista lisäriä, niinku niistä vähän niinku tuotu näitä haamuja tänne. Tää on söpön näköinen. Mitä nää tekee? Onks täällä joku kanakokous? Mä olin sanomassa, että onks täällä niinku joku muistotapahtuma, mutta näillä on jotkut kana-asut päällä. Nää kyllä itkee täällä. Nää vaan itkee täällä. Mikä tää homma?
Mutta hei, skipataan siihen, että lähdetään vähän fiikaten miehen töihin, koska se oli tämän videon idea, että testataan sitä. No niin, kuolema kutsuu ja Eila lähtee töihin. Haluatko lähteä mukaan niittohommiin? Todellakin. Tuon puoleisen kuolin osasto, oh my god. Tervetuloa viikatemiehen konttorille. Täällä opit niittämisen perusteet ja osallistut viikatemiehen pitämään koulutukseen. Hae toimeksiantosi syynäys kulhosta ja valmistaudu sitten niittotyöhön tutustumalla toimeksiantoon, harjoittelemalla niittämistä ja huoltamalla viikatteesi ennen matkaan lähtöä. Pyrit täyttämään viikoittainen sielukiintiösi, johon lasketaan jokainen sinun ja tuonen linjasi niittämä sielu. Voit tarkistaa kiintiön tilanteen milloin vain tietokoneella. Kelatkaa, kun sä menisit töihin, ja sit sä joutuisit mennä niinku niittaamaan sun simin, tai niinku sun perheenjäsenen tai jonkun. Et pidä kuntoilusta, sinä olet synkistelijä. Kattokaa, onks tää aito? Tee makaperi huomautus. Onks tää on meidän pomo? Noniin, viikatemies. Moi viikatemies. Arvatkaa mitä? Viikatemiehen kanssa voi tehdä vauvaa. No, ootteko tienneet sitä? Ja mehän yritetään sitä. Me flirttaillaan meidän pomolle, koska me halutaan tehdä suhde tämän kanssa. Kysytään, onks toi sinkku? Hyväksy mun flirtti, tuli plussaa, mutta se on silti nolostunut. Oot se sinkku? Aha, jaha, ei sitten. Me tehdään jossain vaiheessa kyllä ihan varmasti jonkun viikatemiehen kanssa lapsi, mutta siis mä katsoin, että tää on ihminen, mutta tää on niin kuin mallinukke. Teet toimeksianto pitäisi tehdä, mutta ehkä me ei vielä. Itse asiassa tehdään työtehtävät. Elikkä täälläkö? Tarkista sielukiintiö, analysoi kuolin trendejä, veivilista. Mitä? Oh my god, mitäs tässä lukee, elikkä, meidän pitää mennä syynäyskulhoon, se on muuten varmaan tämä, missä tää oli, upsista, menepäs nyt pois siitä sittenkin, eli mennään siis tähän, eli tää kertoo, että mikä on meidän tämän päivän tehtävä ja kenet menemme niittämään, vai? Pyörteet ja väreet toivat pintaan toimeksiannon, joka on niittokoulutus. Eli me ei me voida vielä mennä tappaa ketään, tai siis niittää. Eihän me tapeta periaatteessa, me vaan mennään tekemään se tehtävä. Eli kun joku kuolee, niin me mennään niittaamaan se. Viikatemies ei vastaa tahattomasti niitetyistä sieluista sielun väärännöksistä, eikä heikkotasoisten niitteen aiheuttamista negatiivisista jälkiseurauksista. Okei, mutta hei, nyt me tullaan harjoittelemaan niittämistä. Meidän pitäisi kyllä, no ihan sama, meidän pitäisi tutustua toimeksiannon antaa kirjahyllyn avulla, mutta okei, katsotaan miten tämä toimii käytännössä, koska mä en ole hirveästi katsonut tästä mitään videoita tai mitään. Mä oon vaan nähnyt sen yhden trailerin. Mä en itse asiassa tiedä, katoinko mä edes gameplay-traileria. Eikö siitäkin tullut joku? Okei, se tekee tolleen. Saatiin tehtyä. Tutustu toimeksiantoon. Hei, tuossa lukee, että meidän pitää matkustaa syynäyskulhoon kautta. Eli me päästään ehkä jonkun tyypin luokse jo. Ja jos me voidaan, niin me jäädään ylitöihin, koska me totta kai halutaan jäädä ylitöihin, koska tämä on meidän unelma-ammatti. Hei, onks täällä on työkavereina haamujakin, kelatkaa. Vaikka sä oot kuollut, niin sä voit olla. Huolla viikote. Valitse simisi. Huolla viikote. Noni. Näytäs, miten viikote huolletaan. Eli, okei, tarkastaa jotain. Se terävöittää, okei, tää on hyvä, aika hauska jotenkin. Siinä on tommonen hiomakivi. Okei, sit me matkustetaan syynäyskulhon kautta. Nyt ei ole aikaa tutustua tähän. Haluatko matkustaa toimeksianta paikalle? Esivalmistelut kannattaa hoitaa ensin. Kun olet suorittanut niittotyön, palaat toimiston hoitamaan muita tehtäviä. Päästäänkö me oikeesti? Kukakohan meidän ensimmäinen uhris? Ei kun nyt me ollaanko me nyt niinku koulutuksessa? Meillä on täällä kaveri. Täällä tapaat Kennyn kaikin puolen mukavan epäkuolen harjoitussimimme. Hän on ikävä kyllä juuri nyt kuollut, mutta älä säikäädä, se ei tee kipeää luulta. Mene maahan lyhistyneen ruumin luo ja tutki tapahtumapaikkaa. Tee kuolinsyyn tutkimus, jotta voit määrittää kuolinsyyn ennen kuin alat heilutella viikatetta. Jos tarvitset neuvoja, viikatemies auttaa. Oh my god. Elikkä siis, minä sä oot kävelemässä potkasemaan roskiksia. Ei nyt tommosia. Elikkä täällä on meidän kuollut simi. Eli tää on siis Kenny. Tää on joku meidän harjoittelukohde tai jotain. Erittäin mielenkiintoista. Mutta tullaan siis Kennyn asuntoon. Ja tulemme siis tekemään kuolinsyyn tutkimuksen. Tutki taskut. Oh my god. Tunnustele sykettä. No se on kuollut. Niin joo. Tarkista ruumiin asento. Mitä toi teki, mä unohin? Eikö se katso sen taskuja eka? Tutkii taskuja, sit lämpötila ja kuolon kankeus. Oh my god, mä en kestä. Me saatiin rahaa tolta.
Tutkimukset sujuvat heikonlaisesti. Eila tuntuu etääntyvän totuudesta kuin lähestyvän sitä. Joo, vähän valokuvia sieltä sen kengistä. Hienot Adidaksen kengät, ei kun kaksi raitaa. Selvittää kuolinsyytä eriten pienin askelin. Joo. Ota vaan lisää niitä valokuvia sieltä kengistä. Varmaan hyödyttää hyvin paljon. Tarkista raajojen asento. Onko tähän tehty vaan tällainen? Vitsi, mä jotenkin oletin, että se oikeasti, tiettäkö, menisi ton Simin luokse ja olisi sille, ottaisi siltä sykettä ja silleen, mutta toi otti valokuvia sen lenkkareista, kirjoitti vihkoon. Erinomaista kuolinsyyn tutkintaa. Ella on tutkinut Ella. No oispa ton nimi Ella, mutta se on Eila. Hän voi nyt antaa lausuntoonsa liittyen. Määritä kuolinsyy. No hei. Ei. Eila, se alkoi tekee vihreätä salaattia kuolleen kodissa. Et se voi nyt tommosia tehdä. Nyt kirjoitetaan, ei vitsi, meillä on tää tabletti. Loistavaa päättelä, nyt olet valmis niittämään sielun. Valmistautumisi perusteella voisit kokeilla erikoisempaa niittotapaa. Mitä? Mikä on erikoisempi? Laiskasti. Elikkä opaskirjasta kuvattu tapa tai sitten laiskasti. No okei, laiskasti. Totta kai, miten sitä tota. Toi on joku uusi juttu. Oho, mä menin justiinsa tänne. Okei, jos sä oot laiska, niin näyttää tolta. Oh my god. Siellä on niitto epäonnistui. Sielujen niittäminen on vaikeampaa kuin luulisi. Niittotyön onnistuminen on kiinni valmisteluista, joita toimistossa on tehty ennen keikalle lähtöä. Mä olen valmistautunut hyvin. Myös niittotyylillä on väliä. Vaikeampi tai laiska niittotyyli, kuten niittäminen näyttävästi, viikatomiehen tavoin tai laiskasti, johtaa todennäköisemmin epäonnistumiseen. Hupsista. Turvalliset niittotyylit, kuten tavallinen tai huolellinen niittäminen, onnistuu todennäköisemmin. Tiedäthän sen sanonnan, jos ensi yrittämällä ei onnista, täytyy vain koettaa uudestaan. Okei, eli mä voin niinku uudestaan kokeilla. No niitetään sielu nyt sitten normaalisti. Eli äsken tehtiin laiskemman puoleisesti ja Nyt se onnistuu. Okei, kennyn siellä on nyt tavaraluettelossa. Ennen lähtöä voit vielä pyytää niittoarvostelun vainojen jäänteiltä tai paikalla olevilta sivullisilta, kun ottaa mielialaa. Kelatkaa, että joku on just kuollut, sit mä menen sille sen niinku kumppanille vaikka silleen, miltä tää mun niitto niinku näytti, että oliko sun mielestä hyvin, heilutinko hyvin tätä minun niittoviikatettani. Voit palauttaa toimistolle ja vapauttaa vainojen siellä on tuon puoleisen portaaliin. Muista myös arkistoida kuolintodistus. Ahaa, okei. Pitää arkistoida. Okei, toi on tossa, niin pyydän niittoarvostelu. No, keneltä me pyydettiin arvostelu? Kuolema aiheutti uupumus. Ikioni tekee hänelle hyvää. Okei, tavaraluette on lisätty sielu. Täällä on kennyn sielu. Ja nyt meidän pitää palata toimistolle, mutta Eila haluaa ensin tehdä salaatin valmiiksi. Teen nyt se sitten. Oikeesti, me tapettiin just tyyppiä, tää haluaa tehdä salaattia. No niin, äkkiä nyt sitten. Viimeinen ehtoollinen Eilan, eikö siis Kennyn kodissa, mä olin sanomassa Eilan kodissa, mutta me just tapettiin tyyppi, tai siis niitattiin, me ei tapettu sitä, se oli jo kuollut. Mites mä palaan toimistolle? Tervehdys täältä tuon puolesta, et tunne minua. Ei kiitos, kuulostaa epäilyttävältä. Me oltais saatu varmaan rahaa tuolta. Okei. Noniin, älä syö sitä salaattia, me lähdetään toimistolle. Elikkä nyt meidän pitää seurustella työkavereiden kanssa ja vapauttaa sielu. Vapautetaanko se ja mihin se vapautetaan se sielu? On mun kysymys. Lukeeks tässä? Eiku, tuon puoleisen portaalin kautta. Ai tännekö me laitetaan? Vapauta sielu tuon puoleiseen. Eli jos se olisi useampia, niin sitten laittaa ton, niin se laittaa kaikki. Meillä on nyt vaan yksi. Tää näyttää ihan siltä taikamaailmaportaalilta. Mutta no joo, tullaan tänne ja vapautetaan sielu sinne. Noniin. Okei. Tulee vähän mieleen just noituuksia lisäri. Noin, nyt me vapautettiin se, ja nytten meidän pitää arkistoida toi ilmoitus, ehditäänkö me tekee se? Arkistoi kuolintodistus. Täällä ylhäällä muuten, miksi täällä on lelulaatikko? Munasta palkinto! Me saadaan palkintoja meidän työstä, okei. Toi on kiva lisä. Nyt me tehdään toi kuolintodistus vielä tässä, ja sitten meidän pitää laatia niittoaikataulu. Näplettiä. Onks täällä jossain? Ahaa, tällainen, okei. Eli tällä pitää tehdä niittoaikataulu. Eli me niinku... Sä oot nyt... Tää mun hahmo nautti ihan liikaa tästä. Mutta siis me laaditaan niittoaikataulu. Eli milloin me mennään niittämään sieluja.
Okei. Kuolintodistus lähetetty. Me ollaan oikeasti nyt todella hyviä työntekijöitä. Me ollaan siis tehty ihan kaikki. Me saadaan kultaa kuule tässä ja kaikki menee hyvin. Siinä on toi niittoaikatauluhomma. Meidän pitäisi jutella myös työkavereille, niin ehkä Ester ystävällisesti. Me voidaan asettaa haamulle väri. Okei. Ups. Vaihoin tosta nyt ton värisä. Voidaanko multitaskata tässä jutella samaan aikaan? Moi! Noni. Voiko se tehdä se sun niittoaikataulun nyt äkkiä, koska meillä on kiire? Kattokaa, se avaa tolla se oikeesti. Se painelee noit niinku simejä tossa noin. Tilaa toimistotarvikkeita. Mitä meidän pitää tilata tänne? Mene nyt äkkiä sen koneelle. Meillä loppuu aika kohta. Okei, katsotaan nyt mitä tää tilailee. Voiko mä päättää? Ei vitsi. Mä vähän säikähdin, tää kuolee jo. Voiko mä niinku jää ylitöihin? Eila lähtee töihin tunnin kuluttaa. Toi oranssi ilmoitus, eikö toi tuu joskus, jos tulee joku tulipalo tai joku? Mutta joo, me jäädään ylitöihin. Mutta meillä ei periaatteessa oo mitään tehtävää enää. Okei, vähän tyhmää. Oispa meille tullut vielä lisää tehtäviä. Olen valmis. Eila hoiti kaikki valmistelut. Tää aikataulut kohdillaan. No niin, hyvä hyvä. Eli saadaankohan me muuten yksi kysymys. Onko meillä taitoa tohon? Ei. Okei. Olisi ollut kiva nimittäin, että meillä olisi niittaamistaito esim. Niin sit kun sä harjoittelet täällä, niin se kehittäisi sitä, mutta ei näköjään ole. Täällä on ihan sikana näitä tabletteja. Kalibroi. Mä en tiedä mitä toi nyt tekee. Tarkista sielun kiintiö. Katsotaan tää vielä. Eli voinko mä saada nyt jo palkinnon? En voi. Onkohan tässä joku niinku 1/25? Pitäis meidän 25 saada, että me saadaan palkinto? Ehkä me vaan mennään kotiin ja lähdetään etuajassa. Ei me oikeesti lähdetty etuajassa, kun eikö meidän työt ollut jo loppu? Mä hoidan tän Simin ja sitten me palataan taas töihin. 1 hour later. Työpäivä day 2. Katsotaan. Onko erilainen työpäivä, kuinka monta sielua päästään niittämään? Mun mielestä olisi niin kiva, että tässä olisi sille enemmän. Mitä? Hätätilanne. Tuonpuoleisessa on hätätilanne. Portaalissa on toimintahäiriö, jonka seurauksena asioita vuotaa sen läpi tämän puoleiseen. Viikatemies tarvitsee apua saadakseen tilanteen taas hallintaan. Saa vaarallisen työn lisää, ei makseta. Just. Pitäis mun korjaa tää. Mut ei tos lue mitään. Korjaa syynäyskulho. Okei. Eli syynäyskulho. Se on sammunut. Korjataan se. Okei, tää on hauskaa. Tässä on kaikkia tällaisia ihan erikoisia juttuja. Mokomakin porottaja. Eila vihaa aurinkoa. Sun pitäisi olla Eila vämpyyri, niin toi olisi loogisempaa, että sä vihaat aurinkoa, mutta okei. Kottukaa, siinä on joku zombi. Viikatemies on läsnä. Vaikka Eila tietää, että viikatemies on tullut paikalle työasioissa, hän tuntee vastustamatta halua levittää kunniavieraalle punaisen maton. Oikeasti Eilan pitää alkaa seurustelemaan viikatemiehen kanssa. Musta tuntuu, että se unelma täyttyy, jos me saadaan iskettyä viikatemies meille. Ehkä me voidaan kyllä yrittää, mutta meidän pitää enemmän, tiettikö, niin kuin olla sen kanssa ystävällisiä. Silleen. Pyydetään sille tyylineuvoja. Silloin vaan toi kaapu päällä, silleen, olisiko sulla neuvoja, että miten näyttää yhtä hyvältä kuin sinä? Vähän muuten kestää kauan korjata toi. Hopi, menee koko työpäivä hukkaan. No niin, sit me kysytään viikatemieheltä tyylineuvoja. Eila teki tyylillä vaikutuksen, sai pienen lahjan. Meillä on samanlainen asu, se on meille Gogaatin. 140. Kiitti, pomo. Okei, nyt meidän pitää kalibroida tommonen tablettihomma. Äkkiä nyt tänne. Kalibroi. Ja pitääkö, korjattiinko me se siis? Ei. Me korjattiin toi, mutta sit kuitenkaan tää portaali ei vielä toimi. Ja meidän pitää tutkia tätä, elikkä tutkia. Okei. Eli ei kurroteta, vaan tutkitaan. Mä kalibroin tablettia. Sitten missä täällä on ilkikurinen haamu? Onks täällä jossain haamu? Eli täällä pitäis, ai täällä päällä, täälläkin on näitä tämmösiä. Mut siis täällä pitäisi olla semmonen haamu. Etsi aavemaisesti leijuvia esineitä. Eli jos täällä leijuu joku esine, niin se aave on siellä tekemässä kiusaa meidän toimistolla. Olisiko se yläkerrassa? Meidän pitää taas seurustella työkavereiden kanssa, joten jutellaan, opastetaan vaikka Juteltiin nyt tolle. Nyt pitää taas laatia niittoaikatauluja, eli tehdään se nyt tässä samalla. Mut mun yksi kysymys on, että missä täällä on mukaan joku esine, mikä leijailis? Missä täällä mukaan? Ei, täällä liikkuu tavara. No niin, tullaan tää häätää pois. Hyvä, tää ei niinku huomannut mitään. Väinö Hirvonen vaan käveli vaan ihan kasuaalisti tosta ohi. Hän on tottunut kummitteleviin asioihin. No niin, elikkä nyt me tullaan ylös ja häädetään. Ilkikurinen haamu pois. No niin, miltä tää näyttää? Aha, se on tällainen.
Huus, tonkin nimi on Väinö. Nimikaima. Noniin. Saanko mä nyt niinku ajettua sut pois? Siihen ei nyt... Okei. Mä sain sen pois. Nice. Ja nyt meidän piti tutkia tota repeämää. Tässäkin nyt on tollanen. Okei, se niinku heiluttaa viikotetta tolleen. Meidän pitää tutkia 4 kappaletta, totta muuten. Eli meidän pitää löytää ne kaikki, mitä täällä oli. Eli toi, ja sit jossain pitäis vielä olla yksi. Täällä toisella puolella. Tossa. Okei. Sit meidän pitää analysoida kuolintrendejä. Todella outoja työtehtäviä ja sillä lailla. Kuolintrendi, onks kuolema trendi? Hei, me korjataan tää eka. Nyt me niinku korjataan. Tää on nyt taas tää perus silleen, että korjaan portaalia minun tabletin avulla. Sähköinen portaali ja silleen, vähän niinku sähköautoja, eiks niitäkin korjata jotenkin jollain tietokoneella vaan. Taso 2 kätevyydessä. Mielestäni olisi niin kiva, että tässäkin olisi joku oma animaatio, että tämän pitäisi oikeasti tyyli kiipeillä tuolla jossain ja jotain heilutella tuolla, en mä tiedä. Tää on niin tylsä, kun on aina vaan tälleen, että tää vaan seisoo ja tuijottaa. Noni, saatiin korjattua se. Sitten meidän pitää huoltaa taas viikate, ja sitten meidän pitää mennä analysoimaan kuolintrendejä. Elikkä tuolta. Mä haluan kyllä tietää, mitä on kuolintrendit Simsissä. Onkohan ne niinku, mikä trendaa tällä hetkellä? Olisiko hukkuminen vai lukittautuminen silleen niinku, että ovet on hävinnyt ympäriltä? Herttainen ja hengenvaarallinen. Tilastojen mukaan tappajakonin aiheuttamat kuolemat eivät ole lisääntyneet odotettuun tahtiin. Ei saa sitä ajatuksen. Mitä jos viikatemies perustaisi koko perheen eläintilan, jossa pääsisi paijaamaan näitä pörrösiä pikkuhirviöitä? Luvut lähtisivät taatusti nousuun. Markkinoin hellyttävinä lemmikkeinä. Oh my god. Tanatologiataito saatu. Heillä tekee aloitteellaan suuren vaikutuksen viikatemieheen. Oh my god. Suhde viikata, mihin paranee. Siis me just niinku tehdään jotain sellaista, niinku, että me perustetaan joku eläin tappajakanien... Oliko se tappajakanien joku juttu? Siis niinku, että me sanotaan, että joo, tämä paikka on hellyttäviä pupuja täynnä, ja sitten onkin tappajakaneja, ja sitten kaikki vaan kuolee. Mitä ihmettä. Nyt me taas harjoitellaan niittämistä. Nyt meidän pitää siis odottaa, että joku työkaveri tulee niittämään, koska meidän pitää niinku mentoroida sitä, eli opastaa. Elikkä, no niin, täältä tulee tyyppi, elikkä opasta. Eli vaikka olen juuri aloittanut työt, niin minähän olen paras opastamaan kaikkea. Tämä on minun toinen päivä. Tuleeko toikin opastaa? Väinö, mene pois. Hei, tekeekö tää nyt sitä? Kyllä tää tekee. No niin, sä teet se ihan väärin. Eila lähtee tunnin kuluttua töistä. Me saatiin taas tehtyä työpäivän tehtävät. Toi silleen aika menee just silleen, että jos sä teet vaan työjuttuja, niin se just ei niinku tekee noin. Kattokaa muuten näitä tauluja. Tossa on viikatemiehen tommosia. Toi olisi kiva, että tuohon saisi niinku oman Simin kuvan silleen, että olisi semmoinen palkintoseinä, että aina päivän paras työntekijä tai kuukauden tai silleen, se voisi olla kyllä hauska. Mutta missäs meidän rakas viikatemiehemme on? Onko se tää? Onko se viikatemies? Joo, sä oot pomo. Pyydän lupaa kurkistaa viikatemiehen näplettiin. Mitä? Voiko se antaa meille, että me katsotaan sen se näyttää meille. Mitä siellä on? Miksi me ei saada nähdä? Oisit ne meillekin näyttänyt. Kuolema painaama. Eila tuntee loppuunsa olevan lähellä. Pitäisikö hänen hyväksyä värjäämätön? Mitä? Okei, no otetaan se. Otetaan se meille. Eila löysi uuden luonteen piirteen. Mä jos äikä, että mä nyt kuolen. Eli me ollaan siis kuolema vainoama. Eila näki nimensä viikatemiehen listan kärjessä. Oh my god. Me aloitettiin vasta pelaa tällä tyypillä, että hän on jo kuolemassa. Mitä ihmettä? Joo, no me voidaan sitten olla haamuna. Okei, mutta hei, meidän työpäivä loppuu ihan kohta, niin me saatiin ylennys. Me ollaan ikilepoassistentti. Okei. Mennään kotiin, skipataan seuraavaan työpäivään. 1 hour later. Se olisi sitten 3. työvuoro. Tämä on kyllä niin mielenkiintoinen ura. Nyt meidän pitää etsiä toimeksianto. Yes. Löydettäisikö me nyt tällä kertaa niinku oikeesti hattojen varattu toi? Syynä kadotettujen sielujen varalta. Mitä toi tarkoittaa? Mä testaan tota. Löytää tavaraa. Muutama hahtuva näyttää eksyneen väärään paikkaan. Eillä tietää, että eivät ne ole eksyssissä, vaan halusivat harhailla hieman pidemmällekin. Ilmoitetaan kuolin osastolle. Saadaan varmaan plussaa.
Sori vaan, hahtuvat. Ehkä ensi kerralla Eila tekee työtään. No niin. Eli me tehtiin hyvä. Työsuoritus vähän kohosi. Sitten pyörteet väreet toivat pintaan toimeksiannon, joka on karanneiden sielujen kerääminen. No niin, ja nyt me taas matkustetaan, mutta musta tuntuu siltä, että me huoletaan meidän viikate. Vaikka tää ei sano, että meidän pitäisi tehdä se, niin me huoletaan se. Ja sit me matkustetaan. No niin. Paitsi, että se ei ehkä tehnyt sitä huoltoa loppuun saakka, kun se vähän niinku keskeyttää sen. No, me ollaan lehtöväkartanossa. Meidän pitää poimia noutajanmesilähde. Sitten pitää tutkia noita tuonpealeisia repelmiä. Ja nyt en tulepas tutkimaan toi tosta noin. Tää oli taas menossa syömään. Sinä et nyt syö. Ja noit on siis 4 näitä halkeamia. Sitten pitää noita kadotettuja sieluja myös noutaa täältä. Veikkaan, että se on täällä. Mikä? Ohentuneen verhon festivaalit. Voi vitsi, me ei ehitä nyt tehdä tota. Jos me jatketaan tätä, jos te haluatte nähdä lisää tästä niin kun, lisäristä, niin voidaan sit tutkia paremmin. Onko nämä kaikki sielut täällä niin kun vierekkäin? Okei, nyt tullaan hakemaan sitten ne. Me ollaan niin kuin maailman nopein työntekijä. Meidän pitäisi saada oikeasti kunnon niin kuin palkankorotukset, koska me niin kuin, aha, se katosi. Eikö mitä? Me saatiin se silti, vaikka se niinku ns. Katosi. Okei, niin se katoo niinku aikaisemmin. Okei, tässä on pieni bugi tai jotain. Se katoo niinku ennen kuin mä edes nappaan sen. Sitten tuolla on. Noit pitäisi siis olla 5. Mä veikkaan, että ylhäällä on 1. Joo, täällä on 1. Aika helppoi tehtäviä kyllä. Silleen, okei, täällä on kyllä lisää niitä myös. Mä haluaisin jotenkin, että tässä lisärissä... Niin, että tehtävät olisi niinku vaikeita. Tai tuntuu, että nämä on vaan sellaisia, että mene paikkaan A, sit paina vaan paria nappia, niin saa tehtyä asiat, mut no joo. Paitsi meidän pitää etsiä toi kukka jostain. Se saattaa kyllä olla piilossa. Vai onko se tää? Korjaa. Se on tää. Likit näiden kaikkien vieressä. Okei. No niin, nyt me tutkitaan nämä. Noin. Ja sitten tosta tämä poimit, kyllä. Mitä siinä luki? Voidaan valmistaa noutajan ruoka keittiössä. No niin. Onkohan meidän tehtävä nyt se, että meidän pitää tehdä toi ruoka? Joo. Valmista noutajan mettä. Okei, oota sekunti. Meidän piti vapauttaa. Vapautetaan nyt kaikki sielut, koska meillä oli siis 5 sielua. Hei muuten. Koska meidän piti kerätä 25 sielua, niin nyt me saatiin jo 5 sielua kerättyä. Eli jos tulee tommosia tehtäviä, niin sä saat kyllä kerättyä aika nopeasti noita sieluja. Mut nyt meillä on täällä tää juttu. Noni, okei, nyt se vapautti ne. Eli nyt mennään valmistamaan ruokaa. Täällä on siis jo keittiö. Hei, tää on uusi jääkaappi. Elikkä kokkaa noutajan mesi. Oh my god. Mikäköhän toi? Eikä toi ole sellainen, että kun mä syön sen, niin sit mun tyyppi kuolee. Vai niinku what? En tiedä, mut me tehdään se. Vitsi, toi jääkaappi on hienon näköinen. Siellä on kakkuja ja kaikkea. Noni, tää on jotenkin hauska, että meillä on niinku keittiö täällä. Mut okei, elikkä noutajan mettä tehdään. Se on niinku, näyttää tosi oudolta. Näyttää tai kalapalaselta, mut okei. Eli me tehdään toi. Ruoaletta maistuu makealta. Okei, sä pidät ruoanlaitosta. Siitä voit pitää. Okei, okei. Sitten valmistajat noutajan mettä. Mene heti toimittamaan se. Se on yksin oikeudellinen tuote, joten sitä ei voi viedä toimiston ulkopuolelle. Okei, mikä tää on? Itse viikatemies käyttää noutajamettä vastatessaan aneluihin. Myy! Laita tavaraluetteloon. Pitääkö toi viedä jonnekin? Toimita viikatemiehelle. Okei, hei pomo. Toimita noutajaa. Mikä toi on? Noutajan mesi. Ehkä se poistaa meidän nimen sieltä listalta, kun me annetaan sille tää. Mä en tiedä. Hei viikatemies, mulla on sulle lahja. Ai minulle vai? Siellä on kuule vaivalla valmistettu. Noniin, oiskohan nyt tyytyväinen? En tiedä. Nyt pitää taas tätä niittoaikatauluja vähän tehdä. Ja taas pitää analysoida niitä kuolintrendejä. Veivilista mä en kestä. Eli siis haluan jotakin muuta. Haluan sutinaa. Eiku toi veivilista on niinku budgetlisti, eiks ookki? Tässä oli sellainen, että sä voit tehdä budgetlistiä. Kirjoita täydellinen tavoite. Tilaa toimistotarvikkeita ja sitten analysoi kuolintrendejä. Me tehdään nyt töitä. Me ei nyt mitään niitä juttuja katsota, koska meidän pitää tehdä töitä ennen kuin meidän aika loppuu. Hei, mitä tää tekee? Tilaa toimistotarvikkeita. Kattokaa, se ei leikin tee töitä. Noniin,
Kohutieto. Viikatemiehen niittomäärät näkyy järjestelmässä teknisen virheen takia. Eila tutkii niitä ja hämmästyy. Niittoluvut ovat silmittömiä. Eivät hänen nyt tietenkään liian yllättäviä ole ottaen huomioon, että viikatemies on harjoittanut työtään vuosisatoja, mutta Eila on silti ällikältä lyöty. Hän miettii, kuinka muu voisi olla kiinnostunut tästä tiedosta. Myydään eniten tarjoavalle. 100 vaan! No, olisi vähän kalliimmalla voinut myydä noin. Onnittelet eniten tarjonneelle, joka on viikoten mies. Mitä? Oikein sepä kiusallista. Seuraavasta kahvita vasta tulee varmasti epämiellyttävää. Oh my god. Me myytiin viikoten miehen tietoja ja se itse osti ne. Viikoten mies on fiksu. Voi elämä. Nyt oli kyllä nolo. Nolo moka oli. Tilataan toimistotarvikkeita ja jutellaan työkaverin kanssa. Ei jutella viikatemiehelle kyllä tällä kertaa. No niin, toimistotarvikkeet tilattu. Meillä on tunti aikaa jutella työkaverille. Ei lähteä työstä tunnin kuluttaa. Et nyt mene vessaan. Sun pitää jutella. Sun pitää jutella työkaverille. Estäry ystävällisesti. No niin, moi. Noin, työt tehty. Taas. Nice. Aika helppoa. Katsotaan, kun me mennään kotiin, että onks meidän päivä ohi, että kuollaaks me. Musta tuntuu, että me ei kyllä kuolla. Ehkä se oli vaan semmoista pelottelua, että kuolema jahtaa sinun simiäsi. 323 simulonia. Nice. Okei, tultiin kotiin. Kaikki näyttäis olevan taas erittäin hyvin. Me voitais mennä muuten vaikka uimaan. Ui ympäriinsä. Mennään vähän uimaan tonne uuteen mereen. Mä en tiedä, onko toi. Ei toi kyllä varmaan mikään meri oo. Kattokaa. Noniin, nyt vihdoin hänellä on oikeat vaatteet päällä. Noniin, siellä hän uiskentelee. Jee, tää näyttää niin kivalta. Tää on kyllä kauniin näköinen tää paikka. Mut hei, jos haluatte nähdä tätä lisää, niin heitä ihmeessä peukku tälle videolle ja kommentoi tänne alas jotain. Voin kuvata tätä lisää, jos teitä kiinnostaa nähdä, miten viikote simiin, mä olin taas sanomassa viikoten miehen. Jos haluatte nähdä, miten viikote simiin ura sujuu, niin heitä ihmeessä likeää, niin voin kuvata lisää. Mut pitää nyt vähän katsoa. Niin täällä oli tää sielun matka. Tää on meidän putket listi, eli tällainen niin kun, voidaan tänne tehdä tavoitteita, me ei olla vielä määritetty mitään. Mennään nyt itse asiassa täältä uimasta pois, kun mä tajusin, että jos kuolema seuraa meitä, niin me varmaan kuollaan, silleen me hukutaan. Niin mennäänpäs nyt pois täältä, koska niin ei haluta vielä kuitenkaan kuolla. Hei, toivottavasti pidit videosta. Mennään ensi videossa. Moi moi!